Pitää kuvata ennen kuin me sotketaan. Joo. Tää on hyvä. Tämmönen kämppä. Hei, onks täällä minibaar? Mut nää maksaa. Niin maksaa. Yleensä joku yksi vesi on ilmanen. Ja nää kahvit on ilmassa. Oho! Tämähän on mahtava. Pelkään, että mä noin arskat heitän tuolla. Saakohan aamusta palaa syödä täällä? Ai, tuolla näkyy toi katedraali. Laitetaan vähän tuulettumaan kämpään. Mahtavaa, kun päästiin tunti aikaisemmin. Ja mun on ihan pakko käydä kuvaa tuosta käytävällä. Hetki pieni. Mä näytän ihan kuolleelta, mutta tekis mieli vähän maamaa poronnella, kun mä oon siellä pimeässä vessassa. Be right back. Mä otin tää kassinkin mukaan, en tiedä miksi. Mä haluan kuvaa täällä. Tämmöstä, ei hullumpi paikka. Joo. Jeu. Nyt mä pääsen näistä saatanan kasseista. Meidän kurkkasin sinne. Kato, jos saa aamukahville mennä sinne alas. Ihan. Ui kamala. Kumman sängyn sä haluut näistä? Ihanpa sama. Ei oo mitään. Kuvaan sen vessan vielä. Ei oo kylpy onnea. Hieno se olisiko toi muuten on. On. Miten tänne nyt valot tulee? Onko se tästä? Varmaan siitä. Pitääkö se kortti laittaa? Varmaankin. Häh? Vai olenko minä idiootti? Mikä vittu? Switch. Just. Ei siihen tarvitse korttia. Ei tarvitse. Tää olisi ollut niin täydellinen kylppäri, mutta kun ei ole. Miksi vessassakin pitää olla puhelin? No en tiedä, jos se tullut sostila. Paskalla istuista on. Vei, että voi vittu. Pönttökaa. Ja ajattelin, että täälläkin varmaan vettä säästetään ja otetaan kylpyammeet pois, kun täällä ihmiset kylpää tuolla. Niin. No, yksi miinus, mutta muuten hyvä. Täällä on tää katedraali. Ilmeisesti. Täälläkin on hevosia. Mistähän me nyt päästään? Nyt on jotain huikeeta luvassa. On niin mahtava portti. Nyt on se, mitä mä haluan nähdä. Tän takia mä innostuin noista lasimaalauksista. Joo, tääkin on iso. No Se Malakan oli vähän tän tyylinen. Niin. Ihan hyvä, ettei käyty siellä sisällä, olisi överit katedraaleista. Niin. Kato, mitkä urut. No, menee se tässäkin aika. Tää onkin aika mahtava. Toivottavasti huomenna nyt päästään sinne sitten. Siinä kestää siinä lippujen saamisessa joku aikaa, pitää varmistaa, että niitä on jäljellä. Niin. Kyllä me viimeksi saatiin tonne. Joku paavi. Nämä on huikeet nämä lasimaalaukset. Mä toivon, että siinä lasimuseossa olisi tämmösiä. Tässä on taas kotonneet ukko. Mie en tiedä mitä nää. Tiedä haluanko tietää. Täällä on hienoja nämä lasimaalaukset. Kato tääkin. Huikee. On kyllä Suomen kaikki kirkot kyllä ihan niin kuppasia. Kato, tää on upea. Missä on Jeesus ja sitten toi. Oi niin on, siellä on Jesus.
Eikö mitä sä eilen sanoit sitä? Jehus. Joo. Oho, tänne pääsee. Tää on oikein. Mä en tiedä mikä noissa lasimaalauksissa kiinnostaa niin pilosti. Pagar todas las lámparas de aceite que tenían y todas las velas en un año antes de pagar a la compañía eléctrica. Ahora paga unos 6.000 euros al mes. No, täältä näkee sen maalauksen. Hui, mä en sen tohon kolmastu. Nyt on enkeliä ainakin niin pirusti. Eikö nääkin ole kaikki enkeleet? Miksi mä oon zoomannut tätä taas? Mä en osaa kuvata oikeasti yhtään mitään. Onks tuolla sitten se? Vai mikä täällä on? No flash. Onko täällä nyt ihan auto vai mikä täällä? Onko tuolla semmosia valkoisia huppukaupoja? Vähän creepy. Mahtavan näköinen tääkin rakennus. Itse. Ei se mahdu kuvaa. Mä oon tottunut kuvailemaan GoProlla, niin mä höpin sen vaihtaksen. Mä ajattelin, että tässä paljastaa jotain hienoa, mutta ei ollutkaan. Selvä. Nyt on paikallinen erikoisuus kannusta juomista. Nyt on tää taivas täydellinen. Tässä on pianoismalta. Se on niinku reikiä sisällä. En ole vielä ollut missään kaupungissa tämmöisellä korkealla paikalla. Kun on noita kaikki maailman kirkontorneja näitä. Kai tässä saa omaan tahtiin mennä tätä sientä. Voi kun joku arkkitehti olisi ollut niin mukavaa, että olisi vessan rakentanut tänne. Tai suunnitellut. Mä osaan kiertää toiseen suuntaan ilmeisesti. Upeat on maisemat. Jotenkin niin ihana rauhallista. Tää on ilmeisesti paras spotti. Räpsin tällä kameralla vähän kuvia. Aber steht, was da ist. Varmaan pimeällä näyttää vielä enemmän. Mutta on kyllä ihana tää auringonlasku. Tää oli paras aika. Oi, tää on niin kuumottavaa mennä tässä, kun on niin vitun kömpelö. Kuka vittu siellä kirkkuu oikeesti ihan täysin?
Ja se on kaiken se härdin ja säätämisen arvosta, kun pääsee lopulta perille. Laitoin mun passin. Tossa on toi kartta. Mutta en mä kyllä osaa karttaa lukea. Miksei siellä saa semmosia paperikarttoja? Täällä vapaasti voi kierrellä. Käydäänkö tuolla sivussa kattoo sitä? Tääkin on valtava. Täällä on nätit kukot. Saladella. Onko tää joku ihme oikeussali? Hall of Justice, kun silläkin. Oho. Kato. Kato nyt ikkunoita, kun niissäkin näkyy ihan kuin olisi jotain jalokiviä. Siinä on allas. Mä olin just sanomassa, että mä monesti astun veteen. Siis kun toikin näyttää vähän niin kuin, että se olisi tyyni, että se olisi lattia. Kato nääkin kaikki näissä kaarissa. Oh. Se on ihan hauskaa välillä jutella joidenkin random ihmisten kanssa. Tuo oli ihan mukava tuo nainen. Siis mä en muista, että siellä Hollannissakin joku jostain suomalaisesta sarjoista mulle tuli selittää, että tää on hyvä tää Sorjon. Ja mun kaveri olisi semmoinen, että se katsonut 100 kertaa etuperin ja takaperin. Sanonut aina, että mie en ole kyllä nähnyt, mutta kaveri on kyllä katsonut. Tai mäkin kyllä muutamia jaksoja nähnyt. Wow. Mun kommentti kaikki on vaan wow. Yksi sanoo, että hän haluaisi töissä olla amerikkalainen. Ai jaa. Sen takia sille käy joka vuosi hotelli-uima-auto, ihan mitä vaan. Wow. Koko ajan. Wow. Ihan sama mitä. Se vanhemmuudella se on. Olla amerikkalainen eläkeläinen ja sanoa wow, amazing. Hotelleissa ja sanoi, että joskus oli jossain ollut amerikkalaisessa vakioitin hotelli ja tavallinen uima-auto. Wow. Se on kyllä varmaan tottakin. Oho. Wow, amazing. Sitten ihan onnollis. Wow. Eläytyvät oikeesti. Mistä ihmeellistä tyyliä. Nämä maalauksetkin on valtavia. Kato nyt tätäkin. Assistant house. Oho. Aha. Oho. Wow. Aha. Tänne on joku oma. Onks tähän joku oma? Sisi, podéis pasar, ¿vale? Täältä pitää tossa. Okei. Thank you. Äitillekin ne usein sanoo, ei tarvi. Hirveä vaiva äitillä Varmaan jos on semmoinen isompi kassi, niin ne sen tänne ei mahdu mikään pommi. On kiva, että on semmoisia erilaisia paikkoja, että saa koko rahalla kyllä kaiken näköistä nähdä. Jos oikein ajatuksella haluaisi käydä läpi nämä kaikki, niin olisi kyllä hienot simpkat. Mä haluan kerätä simpukoita ja teen oman mosaikin. Silloin ei ollut ton tyylisiä lautasia. Mutta kaikki on tämmöisellä samalla sinisellä tehty. Täällä on jo nää. Onko tää vähän niinku sarjakuva, että tää menee näin? Tiedätkö, että Espanjassa on kuningas? Niin kuin mistä me mennään? Kai me mennään pois täältä. Tää on joku assistant house oikein. Onkohan Danin assistantilla samanlainen house? No sitten mäkin rupesin, jos täällä saisi asua Danin assistantiksi. Miten ihmisille tulee mieleen tuommoisia kuvioita? Mä oon miettinyt
sitä, kun hei nyt on se assistant. Cold mikä? Oho. Oi. Niin. Kun kaikissa psykedeleissä näkee tällaisia tietynlaisia kuvioita. Siitäkö ne tulee? Onko ihmisen mieleen jotenkin rakennettu se, että tuommoisia kuvioita? Aika mahtavaa. Sillä talvellakin ihan nyt nää kukkaset. Siellä on joku hanhi vai riikinkukka. Jompikumpi, hanhi tai riikinkukka. Se vaan kato möllöttää tossa. Aurinko tuolta nousee kivasti. Kai ne amerikkalaiset ihan hyvää eläkettäkin saa, kun on varaa hotellissa ollut. Äiti ehdotti tämmöstä, että kun äiti kuolee, niin mä laittaisin hänet pakkaseen ja nostaisin hänen eläkkeen. Niin sä voisit tehdä mummalle saman. Onkohan nämä sitruunapuut vähän semmoinen varakkaampi juttu, kun joidenkin pihassa on näitä sitruunapuita. Semmoisia rikkaat näköisiä ihmisten. Hei, niitä on monta. Katso, tuossa istuvat. Hui hitto. Aivan se kaatuu. Tossa ne vaan kököttää. Näyttää sen pyrstön. Taitaa olla naispuolisia. Ai jaa. Sen takia niillä Minä tiedän näistä linnoista. Tuolla ylhäällä istuu. Ihanasti aurinko pilkottaa tuolta. Hyi kun kuuluu tähän videolla, kun mä mussutan vaan purkkaa. Mä nyt vittiin mennä lähentelemään niitä. Ja kato taas. Upeeta, mahtavaa. Tossa on nyt se kuva, mistä kaikki on. Varo sinne kynnys mulle. No joo, hyvä. Mie kylläkin kehitys. Mä sanoin, että hei, tossa on kynnys, tossa on toi. Tossa on tää. Käydäänkö täällä ja sitten mennään tonne ja näpit vähän jäässä. Tässä on taas. Moi minikynnys on innoittava. Täällä on lasikatto. Tää on kuin hautakammio menis. Niin on. Eikö me tullaan muuten tähän alkuun? Mennään tonne vielä kertaan. Täällä tulee joku puutara. Wow, amazing. Luulisin, että helmikuun alku ja tammikuun loppu ei ole kauhean suosittu aikaa turisteille, mutta se onkin. Troy Garden. Islamic origin. Jännät nää, kato noin. Oi, mitkä portaat! Ai perse, kun saa perselihaksia nyt käyttää. Huhhuh. Joo, oho, mihin me tultiin? Niin me tultiin tähän. Harmi, kun tuossa noin rakennushökkelit. On se silti upea. Sitten on toi vielä. Eikö se ole? Nää me käytiin tää. Onks nää eri? Mä en tiedä. Niin muuta. Eikö tää on se, missä oli se Jeesus-maalauksia? Eli se on käyty ja tää vielä. Ja sit oliko se tossa vielä? Olihan tossakin ihan pirusti. Onko täällä joku Kreese-kauppa? Täällä on hienosti vessat onneksi. Nyt ei ole niin infernaalinen kuin sieltä. Pääseeköhän tonne? Kukkaset laulavat. Linnut perhostelevat. Linnut linnustelevat. Täällä ei tarvitse päästä mihinkään.
Oi, mä oon väärinpäin. Noin. Aika mahtava paikka. Haluatko sä vielä... Olikohan tässä nyt joku vielä, mitä me nähdään? Niin. Tuolla tietysti tonne päin jatkuu vähän se. Siellä oli joku kauppa tai joku. Voidaan me sielläkin käydä. Tääkin on hieno tää. Niin, kun ei mua ärsyttää niin se, että ei ole selkeästi. Kun mä käytin äitin kanssa Granadassa. Siellä oli selkeä niin kiertosuunta, että mihin päin pitää mennä nuolat. Että mihin pitää mennä. Kun mäkin olen vähän silleen, näinköhän mä nyt kaikki. Olikohan mä kyllä yritän niin mielessäni pitää sitä, että tuolla on käyty väliä. Mutta ainakin nuo tärkeimmät on nähty. Ja täällä on vielä. Hyvä, että käytiin, jos harmittanut olisi jäänyt välistä. Tässä on joku hieno. Jeesus. Jehus. Jehu. Onko täällä exit? Jäädäänkö katsomassa krääsejä? Täällä on joku. Kun tääkään ei ole selkeästi merkitty, että mitä on missäkin. Niin sitten tänne pitäisi jäädä niinku pyörimään. Se menisi paljon nopeammin se, että kukko olisi niinku merkitty. Täällä on jotain ruukkuja. Ei meillä ole mikään kiire vielä. Ihan hyvin kehitään. Mä en kyllä heräsin herätystäkin, että silleen aikainen herätys mulla oli ihan normi. Oi, ihana. Tästä vielä kuvia. Mitä ne syö tosta jotain? Kiertää tääkin. Ui! Näin kaatuu. Tää on jännä. Kun ei oikein tiedä näistä paikoista silleen mitään, että joo, tää näyttää kivalle, mennään tänne, mutta sitten en mä tiedä, että tämmönenkin on. Löytää koko ajan kaikkea uutta kivaa. Ehkä se on hyvä, ettei tiedä niistä mitään. Saa yllättyä. Onko toi sammakko vai mikä toi on? Vitsi kuin ihana. Musta voisi tulla tommosen puska-aidan leikkaaja. Leikkaisin vaan noita aitoja. Ei mitään muuta tekisi. Se olisi kiva olla puutarha. Niin. Pitäisikö vaan mennä puutarhurikouluun? Joo, se koko kuussa. Niin Suomessa. Mitähän täällä on? Joku ukko. Täällä on lisää. Täällä on noita ihme työkoneita. Kato. Tossa tommonenkin. Kamera akku huutaa kohta Hosianna, Daavidin poika. Katso toi vaaleanpunainen. Tää oli pakko nähdä. Ihan. Tääkin on kiva. Mä otan tosta ihan kuvia. Meillä on nyt kiista, kuka saa painaa. Lähtikö se vittuun se naaras? Kato ne tosiaan. No kato nyt tosiaan noja. Mä ajattelin, että Iltalehti, jos mun lähettää paremmat sortsit, kun ne padarot ja tuu. Joo niin. Voi harmi. Niinpä. Aurinko paistaa ilmasta. Täälläkin on kiva paikka. Vieläkö te riitelette? Niin ajelevat vaan tuolla vieressä. Joo. Teidän nousta. Täällä on nyt vähän remppajuttuja täälläkin. Ja me ei päästä vissiin tonne. Me sinne ympäri. Päästäänkö päästään? Tästä on niin hienon näköinen toikin. Ai tuolla on vielä puskassa. Tää on kyllä epätasainen tää maa. Hei, kukkaset kukkivat täällä. No nyt pikkasen mukaan. Kato tää.
Lapu. The Maze Garden. Ui. Tää on oikea labyrintti, Herra Jumala. Uskaltaako täällä mennä? Onko täällä siis joku toinen pääsy johonkin? Voi hyvänen aika. Täällä me olemme sitten eksyksissä 3 päivää. Täällä pitää kyyryille mennä. Mä en olisi ollut hauskaa lapsena tämmönen, kun tää on nytkin hauskaa. No. En minä tiedä mistä pitää mennä ja mihin. Tää pitää menee sillä takaisinkin. Hirveän isoja nokkosia. Valtavat lehdet. What? Ei! Minä taitaa on helpoksi tehty, ettei tänne ihmistä eksy. Eli tosta seuraava. Okei. Pitää soittaa poliisit tänne. Vai tästä voi? Niin, eiks näytti ainakin. Tää. No eikä päästä. Ei ois pitänyt mennä. Pitäisikö seurata jotain ihmisiä kohdilta? Onko se sitten seuraava vai sitä seuraava? Niin. Vai onko se vaan tästä suoraan? Niin, voisi. Tää. Mä en tajua. Ei hyvää päivää. Onko tuossa koko tää keskivin pesky siitä joku? Hieno suuntavaisto. Ja arvasin, että ei pitänyt mennä. Tästä päästä. Noin, huhu. Tää se oli, kun tää oli se leveä. Tästä. Katosta. Toni. Huhu. Päästiin pois. Ei mennyt kuin 10 minuuttia. Ei mennyt sitäkään 5 minuuttia. Näin, sitten tänne. Vaan nyt oltais niinku, no 11:30 vasta kello. Menee 10 minuuttia siihen. Ja ennen 12 niin meillä on tunti melkein aikaa. Pitäis laittaa arskalasit, mutta kun ei jaksa. Näkö huono ne arskalaseissa. Hetkinen. Olen taas eksyksissä. En mä tiedä varmaan. Eikö tässä on tää? Niin. Noniin, huhu. Ei jaksa sitä. Mut täällä me ei käyty. Älä astu sitten tuohon veteen. Niin. Mie mennä semmosen altaaseen astuu, Herra Jumala. Ja kun siinä ei oo niinku mitään reunaa, joskus se vesi on niinku tähän asti, että se niinku näyttää, että se Niin on. on siinä. Herra Jumala, mene se altaaseen kaatua kamerassa. No. Varmaan aika yliössä. No, en tiedä, musta tuntuu, että mä oon aina jopa hölmöillen. Jotenkin jännä, kun ei tämmösiä. Tuossa ai vitsi mikä tohon kun se tässä kuule jalaa. Satsi niin. Niin tossa on toi joku kahvila. Onks ne sitten? Ei, ne oppeli siinä jotain. Miten ne on noin keltaisia? Onks tää nyt kierretty?
Poimi sitruunaa tosta. Ois niin lähellä. Se on lemo. Vaikka sillä matkalla kun kävellään juna-asemalle, niin ostaa jotain juomista. Niin. Psykoosit. Ja siinähän oli se yksi se Mercadon siinä asemalla lähellä. Mutta äiti ei voi laittaa ruoan, kun mennään kotiin. Tilataan äitin erikoinen. Mä ihan varmana pudotan tämän kameran kädessä, kun mä tottunut, että mulla on hieno. Ja se voi vaan pudottaa. Mutta ei puhelimilla puhunut tällä. Mä en oo ikinä pudottanut sitä kovalle lattialle. Vielähän tässä pitäisi puutun. Sanoit, että ei kyllä puhu. Niin. Tuohon koputat. Tossa. No se saattaa nyt luikahtaa lattialle, jos sä kosket siihen. Nyt on hyvät sapuskot. Alkuruoka ja pääruoka samaan aikaan tarjoiltuna. Ja jälkiruoka on tulossa, mutta se ei vielä ole valmis. Joo.